maahantuloa ei voi estää. Terve ja heipä hei. Mä olen Niksi, homo Ismo, ja tänään mä näytän teille kuinka paikallistetaan reikä. Tässä mulla on ihan tavallinen makkarasoppa, jossa on 10 litraa vettä. Sen veden ei kannata olla liian kylmää, ettei käsi palellu. Toisaalta... Viis kädestä! Siis mikäs toi on? Paskaa. Ei ainakaan tää. Tässä on sisäkumi. Ai! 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 Oi! Ismo, lopeta! Nyt me upotetaan tää sisäkumi. Makkarasoppa. Pyöritellään sitä ja puristellaan niin, että reikä löytyy ja ilmakuplat alkavat tulla Persuksiin. Älä sinä kuule rupea neuvomaan mua! Voi saakeli tätä elämää! Mitä ihmettä tätä oikein puhutte? Tää Peräkamarin poikien musavideo vai? Niin. Kappas likkaa kun tunnistit. Mullekin olisi alkamassa yksi kellari siiva. Sä sait siitä just Kengänkuva persuksiin. terve. Aivan, teette sitten oikein jotain taidetta tässä. Turpo kiinni. Hei! Helvetti! Yrittää se pitäisi. Se on sun vuoro.